Tänään rahalla on merkitystä nimittäin. Tällä kertaa meillä on kaksi vierasta kilpailemassa siitä, kuka saa eniten rahaa. Palkintona voittajalle on 200 €, ja tässä kilpaillaan erilaisten tehtävien puolesta. Tehtäviä voi olla muun muassa käy vessassa 30 sekunnissa tai arvaa 5 eri pojan nimeä 15 sekunnissa. Kilpailijana meillä on tänään Jaakko Parkkali sekä Ilari Mettälä. Tervetuloa! Thank you boys. Mä en kuulunutkaan tänne. Kiitos. Mä oon kyllä mukana tässä skabassa myös Joonan kanssa, että mä en oo mikään juontaja, vaan mä ensin mennä kilpailemaan, jos nyt rehellisiä ollaan. Meillä on tosiaan kaikille annettu 130 € käteistä ja pankissa on sitten risat. Jos laitan kyllä, hän onnistuu, tienaan rahaa. Jos laitan ei, hän onnistuu, menetän rahaa. Vitun yksinkertaista. Ootteks te valmiit? Kamaa Roope. Näin tää toimii. Kamaa Ilu. Saat valita myös välistä. Eikä täällä. Ai se maistuu. Pystyykö pelaaja nostamaan tasan 20 korttia pakan päältä ja sulla on 2 yritystä? Oliks meillä mitään virhemarginaalia tässä? Tasan 20. Kiva saada tällainen haaste. Tää on kyllä aika vaikea. Mä oon tosi varma mun vastauksista. Mä oon ihan siis, mun mielestä tää on tosi hyvä pelinavaus. Mä tiedän heti. Mut ymmärrän, että siis, jos sä Jaakko laitat paljon niin bettiä sille, vaikka esimerkiksi eilen, mut mieti jos toi onnistuu, se paljon me menetetään fyrkkaa. Mä oon betannut. Kaikki on valmista. Okei, jätkät, ootteks te valmiit? Ei se kyllä, en mä tiedä, ei se voi pystyä. Ei se voi pystyä. Ei, toi on tosi vaikea. Se on pitää olla niinku kortti jätkä, että sä onnistut tossa. Okei. Okay. Ja laske yksi. Okei, vittu. Näyttää hyvältä. Jokin näyttää hyvältä. Tossa on liian vähän. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 14. Ai. Tää menee yhden päähän, mä luulen. Tosta välistä. Ai niin, nyt mä näin! Nyt on vähän enemmän. Voi olla lähellä, nyt voi olla... Ai, tää ei välttämättä ole niin selvä. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Okei. 11, 12, KT, NET, 5, 6, 7, 8. Kyllä! Ei me tiedetä mitä sä oot vastannut, mutta veikataan. Se on ei. Kyllä! Tää oli vaikea. Tästä olis meikäläinen tullut aika äkäseen rikkaaksi. Seuraava kierros. Onko Parkkali valmis? Täysin. No niin, luetaas tää pojat. Aha, 2 kertaa, eli 30. Tää on ihan selkeä. Ei näköjään luottoa löydy, pitää yllättää. Täys. Betit valmiina. Pelit valmiina, kaikki valmiina. Sulla on siis 15 sekuntia aikaa ja aika lähtee heti, kun tää kysymys on luettu. Oletko valmis? Mä oon valmis. Let's go. Pystyykö pelaaja luettelemaan 5 T-kirjaimella alkavaa naisen nimeä? Tarja, Tania, Tiia, Tinja. Tirja! Mikä? Tirja! Tintti! Tinja! Vittu! Siis toi tii! Vittu! Come on! Meikäläinen metsäs varovaisesti 10 € ja ei. Oho. Jaakko 30 ei onnistu. Kova. Joo. Jaakko 30 ja onnistuu. Oi. Mä luotin sun, mä en. Hyvä yri. Muutenkin mieli niinku kiroillaan lyödä seinää. Teet ärsyttää, mutta se on pelihenki. No niin, Ilari, sulla on vain voitettavaa. Se kuulostaa hyvältä. Valitaan täältä sulle lappunen. Okei. Pystyykö pelaaja vetämään pystyssä olevan viinilasin alle asetetun paperilapun kaatamatta lasia? 2 × 4. Niin miettikää, kelle tää kysymys tuli, jos miettii niinku Kliffa TikTok-tiliä. Mikä niinku oikeesti siis, Iluhan on siis temppujätkin. Niinku toi vaatii koordinaatio ja saat pallopeli, jotka sulta löytyy tähän kyllä. Toi on kyllä aika lyhyt toi paperi myös. Toi on jossain, tiedätkö, kilometrin piirin. Ei joo. Selvä, mä oon kyllä ihan varma tästä touhusta. Tää on mun päätös. Mä lyön kanssa 40. Eli jos rikot lasit, niin oot muuten ulkona pelistä. Maksan tosta. Vittu, tää on jännä. Mä sanoisin vinkiksi, että harkittu kertalaaki. Niin joo. Tiedätkö siinä, et sala siinä niinku tiedätkö, kun vetäset vaan. Ei. Jei! Come on! Come on! Harkittu kertalaaki. Toi olikin harkittu kertalaaki. Siis tää näytti, kun se hinkutti tossa, että toi lentää tossa toi lasi. Mut ei se lentää. Siis todella hyvä. Siis ranne liike. Mä areenan tätä. Hei! Jumala! Jumala!
helposti. Helposti. Mä löin 40 sille, että onnistuu. Mä löin 40 sille, että onnistuu! Musta tuntuu jotenkin, että aina kun mä niinku pelaan, niin jotenkin mä onnistun aina vaan niinku, tiedät sä, vetää itteeni vastaan. Mut tällä kertaa se onnistuu kyllä! 40! Tienattiin, kaikki tienattiin. Kiitos luo. You're the man. No niin, Jaakko. You're the man. Ota sieltä nyt joku hyvä. Mä otan pohjimmaisen. Oho! Oho! Tää on aika hauska. Tosi hauska. Aika vaikee! Tosi hauska. Mä tiedän mun vastauksen. Mä tiedän kans mun. Koska toi ei oo helpoimmasta päästä. Ja mä tiedän, että toi on semmonen palikka, ketä ei tähän. Ehkä pystyis, kyllä pystyis. Paljon löyt. Täältä tulee. Pystyykö pelaaja minuutissa löytämään 4 esinettä, jotka alkavat L-kirjaimella ja tuomaan ne pöydälle? Ja minuutti lähtee siitä! Ja se on muuten menoa! Mitä oli? Lähti kouluun! Aika kepityksen! Ei hän etti alakerran toimista. Lusikka. Lautanen. Aivan. Mut se lähtee miettimään, mitä L alkavaa. On lautanen. Lauta. Lauta ja lauta. Läppäri. Läppäri. Uusi. Vittu. Mä mietin. Laturi. Ei toi oo laturi. Vittu, se laturi. Sanotaanko mitä pitää tuoda pöydälle? Jos se tuo aina tohon, me ollaan minuutti hiljasta silleen. Pitää tuoda pöydälle. No onhan toi laturi. Kun ei se irtoa. No ei, mutta ota tossa. Tossa. Ei, no tää on hyvä idi. Mä oon vastannut. Ei, okay. Mäkin vastasin. Mäkin vastasin. Tuo hiljaa. Jos ei se tuo niin. Joo, olla hiljaa. Toivotaan, että se ei onnistu. Valmis. Mitä? Lusikka, läppäri, lautanen, laturi. Häh? Lusikka, lautanen, läppäri, laturi. Jaikanoja! Ei ole kamat pöydällä! Ei ole kamat pöydällä! Joo, ei ole kamat pöydällä. Miksei kamat ole pöydällä, kun tehtävänä sanotaan ja tuomaan ne pöydälle. On raakaa peliä tällä hetkellä Kanadan MM-kisoissa. On raakaa. Maali on tyhjä, mutta mitä tekee Beckham? Painaa pallon yli. Kuunnelkaa kunnolla tehtävänanto koulussa, kuin myös ihan missä tahansa. Ai että. Mä sanoisin joo, että voisi antaa tuossa pisteet, mutta miten, onks läppäri vai tietokone? Kysymys on äidinkieleksi, niin vastaukset pitää olla myös äidinkieleksi. Mä ostan ton mä ostan. Se on kannattava tietokone. Ja tilannehan on tässä se, että minä vastasin 30, että ei pysty. Ai vittu. Jaakko Parkkali vastasi. Ei, 50. Ja jos mä olisin vastannut kyllä, niin olisin pitänyt läppäristä kyllä turpani kiinni. Mutta mä olisin ollut silleen, joo läppäri, tosi hyvä. Että tää on pelihen. Kyllä. Ja mitä? Saatettiin porukalla juonia vähän, että ei mainita ottaa pöytää, joten 20 ei. Nice. Okei. Okay. Nice, tää voi kertoa. Tää on kova. Tää voi kertoa. Pystyykö pelaaja heittämään napakympin 30 sekunnissa ja vihreä osa lasketaan? Eli dart-taulu ylhäältä. En halua kertoa mitä mä pettäisin, mutta mä pettäisin nyt tossa ton verran. Mä oon mennyt niinku rahan toivossa tähän asti, mut nyt mä meen ekaa kertaa fiiliksen. Mennään tolla. Se on siinä. 30 sekuntia aikaa osuu. Ootko vaan? Napakymppi. Aina mennä. Ykös. Hui. Okei. Okay, hyvä Roope. Okay. On vielä aikaa. Ja rauha. Hui. Kyllä joku 4 kierrosta kerkee. Ehtii just joku semmoinen. Hyvä oli, hyvä. Se lähti koko ajan. About puoli välityyli. Ai, onko se? Ja vielä yksi kerran. Kaksi tikkaa. Loppuaika. Loppu. Ei! Se oli siinä. Hyvä. Miten se ei osu siihen? Se lähesti koko ajan. Ihan hyvä suoritus. Ei oo helppo. Ei toi siis ylipäivän vaikea tehtävä ylivoimaisesti. Ai vitsi. Mä heitin 30, että Roope heittää napakympiä. Ai. Sorry bro. Ai. Kyllä se harmittaa kaverin puolesta, mutta ei omasta puolesta kuitenkaan. Ai. 40€. Meni sivusuun. Ei! Ai. Sä luotin, että onnistu heittää. Me ollaan pelattu tota tossa, mutta otetaan tommonen tästä. Täältä välistä. Noni, show them boy.
Tää on kyllä aika hardcore. Mä en tiedä, oot sä näitä miehiä? Niin, onks mä näitä miehiä? Näitä miehiä. Mä lyön nyt tohon tommosen. Katotaan nyt tän. 30 ja selkeä vastaus. No jos tekin laitte 30, niin kyllä mäkin laitan 30. 30€. Siis saa vaikka koko liha pihti. Sulla on 15 sekuntia aikaa. Pystyykö pelaaja nimeämään 6 olutmerkkiä? Sandels, Koffi, Karhu, Brooklyn, Pirkkakalja, 5/3. Ai, se oli nopea, siinä meni varmaan 10 sekuntia. Come on! Siinä oli kyllä kova. Kova jätkä. Mut mä ajattelin, että tuli se 15 sekunnin paine ja mä laitoin. Mut ei. Joo, me itse jätti 30. Kyllä, kaljamiehiä. Ja me itse jätti 30. Kyllä, kaljamiehiä. Ja näitte ei, me ollaan juotu sitä kimpassa. No ei, se on just näin. Onks tää oikeesti? Mulla on hyvä fiilis. Mä ainakin. Ja. Susta voimaa. Hullut Adret! Ja hullut Adret! Adret on maailman parasta! Ai. Nyt mun on pakko sanoa, että tästä tulee vaan aika vasta. Miettikää, tästä tulee vaan aika vasta. Sokko betti vai? Mä lyön sokkona rahan päälle. Jomman kumman lap. 30, 60, 80. Oho. Mä lyön hunti. Mä tiedän täysin, mitä mä vastaan. Ja mä oon sen vastauksen kanssa 100%. Vittu, jos jalko häviää. Ja se on ei. Eli nyt pitää onnistua. Sitten. Okei, mä laitan 50. 30 sekuntia aikaa. Pystyykö pelaaja luettelemaan 5 lentoyhtiötä? Finnair, Ryanair, Air Baltic, Norwegian... Vittu. Skandinavian Air. Onko semmonen? En tiiä. Kannattaa ottaa safe lisää. Kannattaa ottaa. Toi tarkistetaan. Fly Emirates. Hyvä duuni. Kova ilu. Mä en edes tiedä mitä mä oon petannut. Mä tuuletan tässä ihan munan huudun. Niin, miksi sä tuuletan? En mä tiedä. Sokko betti. Kassakin. Kiitos, kun tuuletit mulle. Joo, mä olin sokko petti. Valitettavasti 50. Kyllä! Todella kova. Tossa oli aika pitkä aika kuitenkin. Saatas aika hienoa kontsaa, kun mä nyt näyttäisin, että kyllä. Ja setelit ilmaa. Kyllä mä näytän ihan tiedä. Vittu, sä tiedät. Aika kova fyrkka. Tästä muuten tuli ihan. Ties lentoyhtiöt ja tiennyt satkuja. Tosi kova. Mä toivon vaan, että ne kaikki on lentoyhtiöitä. Kova ilo. On. Hyvä. Se on kyllä. Käynyt siin, varmaan. Siin tulee kyllä aikaraja kyllä. Se on 50 ja... 50 euros. Tätä on niin paniikki. Mä tiedän, että mä oon ihan varmasti vastannut Roopen kanssa samaa, mutta mä en tiedä ilusta. Okay. Ootteko te valmiit? Jep. Pystyykö pelaaja luettelemaan 5 eri valuuttaa? 15 sekunnissa aika alkaa nyt. Euro, rupla, kruunu, Norjan ruunu, pati. Jeeeee! Kyllä! Niin siis ei tiedä. Kyllä! Siis ei tiedä, mitä me ollaan vastattu. Ei aikaa vielä, heitä vielä yksi. Otetaan Jeni. Jeni ja kyllä. Mun on pakko sanoa kyllä, että mä en tällä kertaa bluffannut. Että mä sanoin, ei. Kun mä ajattelen, että sä vedät sen silleen euro, dollari. Ja sit jää jumi. Farmimies, myyrämies, matkamies, kyllä! Kyllä. Come on, sieltä tulee! Okei. Ei voi sanoa. Joo. Perse! Ei lähde liikkeelle. Paljon oli aikaa oli niin. Mut mitä ne loput voi olla? Tää on varmaan tekemistä. 30 sekkaa. Mä oon vähän reboundis nyt, mut okei. Pystyykö pelaaja luettelemaan 7 eri tyyppistä jalkinetta? Lenkkari, nappulakenkä, släbäri, tohveli, palettitossu, luistin, Hei! Aika loppu! Kävi toi paha! Sinäpäin kenkä! Yes! Kota! Ihan just kova! Älytön! Tää on nyt hirveet, mutta kova sulanritus, mä vastasin. Ei, 30. Mäkin mietin päässäni vaan släbärit, lenkkarit, saappaa. Sit mä ajattelin, no siinähän ne jalkineet on ja... Ei. Otetaan toinen sieltä. Ei tää oo mikään lottorivi, ellei sieltä tuu vielä yhtä eitä lisää. Kaikki vituiksi. Pystyykö pelaaja laittamaan 5 kynää kämmenselän päälle
heittämään ne ilmaan ja ottamaan ne kaikki kiinni ilmasta. Yksi yritys kolmesta. Se on tosi tällainen ihan rauha. Ei sulla ole mikään. Ei. No niin, sulla 50. Kolme yritystä. Siis ei voi vaatia mitään! Toi ei vaatinut vittu mitään! Siis kyllä! Siis! My name is Showman Play Boy, motherfucker, jippikajän! Siis tää äijä on baaritrikkaaja oikein. Kyllä! Siis urheilumiehi, Showman Play Boy. Totta kai se on, se kyllä! On ilu! Ilu! No mä laitoin tommosen rennon letkeen 30 ja tähän oli ihan selvää. Pässin lihaa, kyllä on kamo! Ehkä mä bluffaan. Totta kai mä uskon, että Jaakko siihen pystyy, mut oikeesti en vittu usko hetkeäkään. Ja se teki sen tyylillä. Ilari, onko se valmis? Paljon te löytte, senhän saa ihan tässä katsoa. No mä olen mielenkiinnosta. Tommonen 40. 30. Mettälä, a.k.a. Klippa. 15 sekuntia aikaa. Pystyykö pelaaja luettelemaan 4 synonyymiä sanalle poliisi? Kyttä. Koppa. Kyttä. Oi, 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 oi. Siis 15 sekuntia! Ei, mut toi ei oo helppo, koska en mä oo tehnyt koppaakaan. Mm. Meikäläinen löi. Kyllä, onnistuu. 30. Ei vitu varmana onnistu. 4 kypää sille, että kyllä. Ai. Mä oon pahoillani. Mm-hmm. Okay. Tää on kyllä semmonen, että tää vois nyt tälleen. Ei oo helpoin mahdollinen, mut 50 ja toi on tolla selvä. Muista tykätä videossa, jos haluat tästä toisen osan. Ja kerro kenen kanssa tehdään. Eiku mä heitän 60. 60? Joo. Mä laitan sen hyvän mielen vastauksen pienellä. Pystyykö pelaaja luettelemaan 8 toimistosta tavallisesti löytyvää asiaa 15 sekunnissa? Sakse, tulostin, tietokone, lamppu, kynä, kumi, terotin, viivotin. Sanot uudestaan. Muistilappu! Jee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 e
kaljaa ja kaikkea, mitä teidän toimistossa löytyy? Täällä on valitettavasti kyllä. Juu! On se. Kyllä! Mitä? Kyllä! Ai. Oho! Eli kaikki voitte rahaa! Mä otan tässä kohtaa, niin, safe roundia, sit mä niinku viimeisiin panostan. Eli sä et niinku pettää mitään. Täällä on. Sulla on 1 minute. Pystyykö pelaaja löytämään minuutissa 5 sinistä asiaa ja tuomaan ne pöydälle? Aika alkaa siis. Nyt. Lähden, 5 sinistä. Mä en hirveesti keksi toimistosta sinisiä. Mä heitin siis. Oh, mä ei just katso myös tuolla. Niin, kato nyt. Tossa oli yksi. Tossa on semmonen. Suoraan ei. Niin kuin kytkynti. Mut ei siis ihan suora merkitys. Mut mitä sua voi olla? Hammastahnatuubi, mahdollisesti tuo voi olla sininen. Missä mä oot minuutti, että se kerkee juokse sieltä läpi, että jos sieltä löytyy vaan tiedäkö välillä jotain. Siis todella kova. Mikä toi yksi on? Mikä? Tämäkö? Ei, kun se vierenä. Se on joku salaisesta kaapista. Mä heitin ei. Ai ai. Ei ollut mitään hajua, mitä ylhäällä on. Jouduttiin safety, mutta luotettiin kaveri. Kato, kymppi safety. 50 euroa. Ei. Kerro kommenteissa, mikä tää on. Mun mutsilla on ollut tollanen. Ei kun niin onkin, mä muistinkin. Selvä, joo. Okei. Oi, oi, oi. 50 euroa. Nyt täytyy alkaa tekee töitä sit. Okei. Jaakko, sulla on 15 sekuntia aika. Pystyykö pelaaja luettelemaan 5 M-kirjaimella alkavaa miehen nimeä? Mika, Marko, Marlo, Markus C-llä, Markus K-llä. Mikko! Mä en todellakaan tiedä, mitä mä oon ajatellut, mutta se on ei. Mä ajattelin, että nyt tulee joku pienimuotoinen. Markus C. Meitsi heitti kyllä, 50 euroa. 40 euroa ja ai, se on mä playboy, kyllä. Se otti liidiin. Come on, Jaakko. Come on, no niin. Okay. Tätä ei voikaan sit myös sanoa, mutta joo, ok. Itse tää on kyllä hyvä. Mä oon näis hyvä.
Katsotaan. Mä luotan, että sä oot palomies. Että tota... Hämmentävä spekulaatio, mutta... Nyt olisi tärkeää. Nyt sentät, onko siinä puolet? Vittu, hyvin se vastaa. Nyt se, pelataan tosissaan. Ilari, sulla on siis minuutti aikaa. Virhemarginaali on plus miinus 2 senttiä. Pystyykö pelaaja löytämään 30 senttisen esineen minuutissa? Älä nyt pesne housuihin! Ota hapelle! Napit kiinni! Kato se mittailee. Odotetaan varoiksi mukaan. Ei onnistu mulle. Ei voi onnistu. Siis 28-32 senttiseen sektoriin. Paljon paperi? Paperi on ehkä 32 senttiä. Ei riitä vai? Riittääkö? Otan tää. No on tossa on vielä. On tossa aikaa vielä. Aika viisi sekuntia. Loppuu siitä kohta jo. Ei mä löydän. Vittu. No se on siinä. Läpäri! Sama läpäri vai? Eikö oo mitään muuta? Jaakko! Tässä kohtaa kun se mittaa, niin pitäisikö näyttää jo betit tässä kohtaa? Mä uskon, että Ilari pystyy tähän. Paljon se oli 2 senttiä virhemarginaali. Ai säkin uskon? Mä uskon. Mä heitin 110 euroa. Ei. Oho! Nyt on aika iso! Tää on iso! Läpärin pituus. Pisimmästä kohdasta pisimpään, eli niin kuin päästä päähän, maksimipituus oli 30,5 senttiä. 30,5! Se oli muuten tarvoa! Play of the game. Arvuttelu. Ei! Paskan. Ei! Mitä? Ei! Oh. Tää on ihan käsittämätön. Mikä tää jalkoon kysymys on? Ei! Ota näin, all innia. Se on siinä, ota siinä. Ota tosta! Se on all innia. Oho! Nyt ei kysele. Se on big man. Mä ihan sama minkä sä laitat, niin mä laitan sen toisen. Eli tän voittaa mä tai Roope. No niin. Mä laitan, ok. No niin, sä päätät ja näytä sit, niin mä laitan sen vastakkaisen. Näytä, okei. Selvä. Onks se valmis? Jaakko, sori, sä oot ihan vitu ulkona. Ei, mä sytyn. Ei hyvä asetelma. Tää on nyt koljattien toista selkeästi. Niin on. Pystyykö pelaaja löytämään kävyn 2 minuutissa ja tuomaan sen pöydälle? 2 minuutit! Kävyn! 2 minuutit! Missä mun kengät? Mut jos te mietitte, tuolla ei oo vittu lähimainkaan yhtään puuta, ellei Joona tajuu lähtee vasemmalle. En mä pysy perässä. Mitä teko? En mä pysy perässä. Loppuuks siltä aika? 2, 1. Ei! Tää on niinku suoritus melkein, että tää voit antaa olla. Tää voi melkein antaa. Siis... Hyöno! Hyvä suoritus. Mä pyörin siellä maassa tälleen, sit on koira ulkonut tänne. Mä oon siellä tälleen kaivan käpyjä sieltä maasta. Sit mä aloin juoksemaan ihan pitukova tuossa poraraiteella. Oli mä tämmöntä hermatisen. Mutta Roope on oikein, ilon taktikkani kova, koska sä sanot jossain kohtaa himmailee. Ja sit mä pelasin niin väliin hienosti. 50-50 vähän. Ja nyt! On se illan H-hetken aika, kun Ilari on massimies, niin Ilarille sitä rahaa täytyy myös tuoda. Me luvattiin 200 euroa voittajalle ja Ilari... Meillä on käteistä tossa edessä, mut siinä on tonni. Sitä sä et saa. Mut tän kaiken muun sä saat. Eli ole hyvä Ilari, sä oot voittanut 200 euroa! Euros, motherfuckers. Me nähdään ensi viikolla. Tilaa kanava, tilaa kunnit. Me nähdään ja me lähdetään nyt juomaan kaljaa ja palautumaan. Mut 200 euroa. Hei!